Moi. Onko paha paikka sulla? Joo. Mun piti mennä tänään Ratina. Niin siellä on yksi konsertti. Ehtisikö neuvoa mua vähän? Niin mä oon siis nyt Keskustorilla. En tiedä miten mä tänne jouduin. Mut pitäis tästä päästä jotenkin Ratina. Ai miten niin kumpa? Onks niitä kaksi? Joo, ei kauppakeskukseen vaan stadionille. No tässä taksitolpan vieressä. No, kai mä voisin se googlata, mutta no, oikeastaan mä halusin vähän puhua sun kanssa. Joo, mä tiedän. Siitä on aikaa, kun ollaan soiteltu tai nähty. No, siis nyt kun mä oon kaupungissa taas, niin ehkä me voitais mennä kahville tai jotain. Tai vaikka, no en tiedä, viinille tänä iltana, konsertin jälkeen. Ja Laukontorilla. Mistä sinne mennään? Joo, kyllä mä näen tässä jonkun kioskipömpeli. Niin siitä etelään päin. Anna joku vinkki, missä on etelä. No ei, en mä pysty näkemään mitään näsinne olaa tästä. Okei, nyt mä taisin tajuta, mistä pitää mennä. Joo, soittelen kohta. Moi! No, nyt mä oon Laukontorilla, tai ainakin tässä on joku pikkuinen satama ja merenranta. Niin joo, Pyhäjärvi, ei meri. Mä näen Ratinan stadionin tästä, se on suoraan tuossa vastapäätä. Kannattaako mä mennä tästä oikealle vai vasemmalle? Kumpi on parempi reitti stadionille? Joo, sä menisit vasemmalta. No, selvä. Joo. Joo, oothan sä oikeassa, että mä olisin voinut kysyä sua mukaan konserttiin. Ne liput kyllä myytiin loppuun heti ekana päivänä. Voi joo, mä oon vielä matkalla. Jäin tähän sillalle katsoa, kun toi joki virtaa. Niin, sori vaan. Ei, se ei ole joki, vaan Tammerkoski. Turussa on joki, täällä on koski. Niin kuin Helsingissä on Hämeentie ja täällä on Hämeenkatu. Ja se on olevinaan tosi tärkeetä. Joo, noin vedenpyörteet on komeita. Missä se Ratinan kauppakeskus on? Siis kaksi kauppakeskusta vierekkäin. Ensin Koskikeskus ja sitten Ratina. Selkis. Nämä pyöräilijät kulkee tässä muuten tosi kovaa. Joo, ei mun pitänyt alun perin tulla yksin tänne. Joo, sen piti tulla, mutta se peru. Joo, ei täällä paljon väkeä. Niin joo. Olisin mä voinut myydä sen lipun netissä ja jättää tulematta tänne. Joo, ehkä se olisi ollut fiksuinta. Hei kuule, pääsikö sä vielä kaupunkiin tänään? Niin mä tiedän, tää tuli tosi lyhyellä varoitusajalla. Joo, ei se mitään. Moi. Mä istun nyt täällä Ratinan portailla. Joo, kauppakeskus. Joo, on se totta. Ei täällä mitään konserttia tänään. Siis siellä piti olla, mutta se peruttiin, kun bändistä oli joku kai sairastunut aika pahasti. No, mulla oli junalippu jo ostettuna, niin päätin tulla Tampereelle ihan muuten vaan. Täällä paistaa muuten aurinko ihan kivasti. No, mitä ymmärtämistä siinä on? Mua vaan huvitti tulla tänne. No, pitääkö kaikkeen olla syy? Ratinan suvanto. Mä tykkään sanoa suvanto. Se on kiva sana. No, joo, niin sinä kävi. Me riideltiin ja mä päätin ottaa vähän etäisyyttä. No, lähin tänne. No, ei silloin väli, mistä se riita alkoi. Ai, joku toinen koittaa soittaa sulle. Selvä, moi. Joo, en mä sit päässyt stadionille sisään. Ne ovet oli kiinni ja aitoja joka puolella. Ei mulla sinne mitään asiaa ollutkaan. No, muistatko, mä olin silloin Tampereella käymässä 5 vuotta sitten. Me kiivettiin sinne stadioniin katsomo. Niin, keskellä yötä juotiin punkkua sun pönikästä. Ja eikö se ollut Ratinan stadionilla? Oikeesti, oliko se Tammelan stadioni? Niin joo, sähän asuit siellä silloin. No,
Niin joo, uskomatonta. Joo, ehkä se on parempi niin. Moi. Joo, mä tässä taas vaan. Joo, oon mä ehkä vähän auttanut jotain. Niin, joo, tiedetään. Mun ei pitänyt enää soittaa. Tää arkkitehtuuri vaan masentaa. No, tarkoitan stadionia ja tätä ihmesiltaa, jonka alla mä oon. Joo, no en mä välitä, onko se nimi Laukon silta vai mikä. Tässä tulee mieleen joku ihme entinen Itäblokin maa, betonia, kaikki paikat täynnä. Kaikki on tuommoista kovaa ja harmaata. No, mistä hemmetistä mä muistasin, mitä mä sulle sanoin joskus 10 vuotta sitten? Joo, sä oot ollut kova mulle. Mä halusin vaan kuulla sun äänen pitkästä aikaa, eikä nähdä sut. No ei sitten, ei tupata, jollei tykätä. Moi. Kiva, kun vastasit. Joo. Sori, kun mä oon ollut tämmönen tänään. Ja ylipäänsä. En mä koskaan halunnut loukata sua. Mikä se ääni muuten on siellä taustalla? Onko sulla kissa? Ai vauva. Just. Minkä ikäinen? Joo, moi. Mun piti vaan vielä kertoa, että mä soitin sille. Juu, mä pyysin anteeksi. No, saa nähdä. Mä oon nyt taas Laukon torilla. Ohitin just tän ison saunahommeli. Joo, mennään vaan konserttiin joskus. Nyt mun pitää kyllä ehtiä tohon junaan. Joo. Kiitti, että jaksoit kuunnella tätä mun höpinää taas. Joo, tai soitas sä mulle sitten vuorostas 10 vuoden päästä jostain ihme paikasta. Joo, no niin, moi.